Moi katsojat, tässä videossa mä ajan mun kaverin sähkömopolla. Eli tässä tää näkyy. Mä en tiedä, tää on ehkä myynnissä, mutta joo. Mut mä sain, koska mulla on oma crossi. Aikaisemmin se ei antanut mua ajaa tällä, koska se luuli, että mä niinku ajan johonkin seinään. Mutta nyt, kun mulla on ollut oma motskari, niin nyt mä saan ajaa tällä. Niin mä ajan tässä vähän teille videolle. Tällä. Älkää välittykö noita. Täällä on ihan sikakiva ajaa jostain syystä. Tää menee hyvin tämmönen, oliks se jotain 27 kilsaa tunnissa. Niin täällä pystyy ajaa tässä lähiöllä tosi hyvin. Oppa! Mun kaveri, meillä on vähän... Tää on niin pieni, tää on tällainen mini-sähkömopo. Niin, tässä on, ei oo parhaat jouset. Muuten mä oon ollut mun kaverin kyydissä, mut mun kaveri ei nyt uskaltanut tulla mun kyytiin. Niin nyt mä vaan ajan yksin tällä hetkellä tässä. Ja. Laittakaa, tai mitä te ootte mieltä? Onko 2-renkaset vai 4-renkaiset parempia? Koska mä itse on sitä mieltä, että 4-renkaiset, koska autot, mä tykkään autoista ihan sairaasti. Ja sit mä oon saanut ajaa jotain ihan minipätkiä iskän kaa. Joo. Täällä on kiva tällä cruiseilla. Tää vois mennä kovempaa mun makuun, mutta tää menee ihan hyvin tällaiselle sähkövehkeelle. Lähtisikö kello? Sieltä tulee auto. Sitten muuten kesällä tulee crossivideoita mun omalla crossilla, joka ei ole minicrossi, vaan ihan isolla crossilla radoilta, jossa mä ajan crossilla. Siis mä en niinku ymmärrä, miten tää voi olla näin kivaa ajaa. Video rupesi olemaan tässä. Kiitos kun katsoit. Jätä tykkäys jos tykkäsit. Moikka!